hyvää elämää. Mikä hyvä elämä on kuitenkin usein vaikea saavuttaa, mutta kun sen tietää, niin jaksaa eteenpäin. Tässä Murheenlaaksossa, joka ei nyt varsinaisesti ole vielä nuorten laakso, mutta sielläkin on paljon pikkuiloja. Vietämme tätä juhlaa niin kuin kaikissa perheissä, jotka eivät ole hajonneet tai ovat jotenkin pysyneet kasassa. Ja jos tämä nyt ei ole perhe, mikä tässä on pöydän äärelle kokoontunut, niin me olemme kuitenkin sellainen hajoamaton suuri La Familia. La Familia, niin kuin termi on Italiaa, niin me olemme italialaistyyppinen kokonaisuus. Eli täällä huudetaan ja jopa riidellään paljon, mutta se ei ole vielä tappanut ketään. Ja se, mikä ei tapaa, vahvistaa. Sinulle, Frida, on siis vahvat eväät, kokemukset elämääsi varten. Pikkuset skissamat eivät sinua tule horjuttamaan. Siis tervetuloa aikuisten maailman palvelulle. Kiitos Martti. Uskotteko te siihen, että se mikä ei tapa vahvistaa? Lähdetäänkö Hannalta?